uskoneet saavamme yleistä hyväksyntää. Sottamme kun on rahastusta vaan. Voidaanko määritellä raja sellaista, kun softa onkin paskaa paskempaa? Ei saisi rahastella näin. Se ainoa mitä me tehdään väärin. Ja kissa on ongelma, jokin virhe ohjelmoinnissa. Teitä koodissa korvataan asiakaspalvelulla. Tuntuu että tekijät unohti messageen kirjoittaa. Korvatoitava ennen käyttöä. Tahtoisin olla se, joka olin silloin, ennen kuin aloin softaa kryptaamaan. Kuulin, että haksei silloin tehdä ei voi, ainakaan kauheen helpolla. Vaikee on meidän sietää kritiikkiä, mut aina vaan voin antaa suoraan vantiin. Ja kissa on ongelma, jokin virhe ohjelmoinnissa. Puutteita koodissa, ollaan masterservupanneilla. Tuntuu että tekijät unohti messageen kirjoittaa. Poista antivirus ennen käyttöä. Julkistan alistan error-koodeista ja teen verkkosivut joo. Valitin tuplapeen 3C ja kunnon helppi-osio. Ja kissa on ongelma, jokin virhe ohjelmoinnissa. Puutteita koodissa, korvaan messageboxeja. Ja kissa on ongelma, jokin virhe ohjelmoinnissa. Puutteita koodissa, teitä etsiä kryptaamalla. Tuntuu että tekijät unohti ja kirjoittaa, ottaa vain mustia kuvia.